Toteuttava mainostoimisto Kouvolassa, Studio Optar. Sinulla idea, me toteutamme sen. Ota yhteyttä puhelin 703-450. Väriä syksyyn Studio Optarista. Kilvet, auto- ja ikkunateippaukset syyshinnoin. Toteuttava mainostoimisto Studio Optar 703-450. Toteuttava mainostoimisto Kouvolassa, Studio Optar. Näkyvää mainontaa asupainatuksista autoteippeihin. Uusitussa tietokoneessamme yli 150 perustekstityyppiä. Nyt myös kuvat ja taulut alumiinikehyksiin. Kysy tarjousta puhelin 703-450. Toteuttava mainostoimisto Studio Optar Kouvolassa. Valmistamme kilpiä, opasteita, tarratekstejä ja lokoja tietokoneohjatulla leikkurilla. Autoteippaukset 3M-merkintäkalvoista. Soita puhelin 703-450 tai käy Studio Optar Rohtokallion tie 2.